Runebergin päivä. Uuden vuoden jälkeen kaupoissa myydään Runebergin torttuja. Se on rommilla tai mantelilla maustettu leivos. Sen päällä on tavallisesti vadelmahilloa. Tämä leivos on saanut nimensä Johan Ludvig Runebergin mukaan. Johan Ludvig Runeberg on Suomen kansallisrunoilija. Hän oli runoilija, kirjailija ja toimittaja. 5. helmikuuta Suomessa on Runebergin päivä. Se on liputuspäivä. Puhekielessä on ilmaus puhuu kuin Runeberg. Se tarkoittaa, että joku osaa puhua todella hyvin ja taitavasti. Hyvää Runebergin päivää!